osallistuin tohtori järjestämään Minecraft parkour-kilpailun ja asiat ei mennyt ihan putkeen. Ensinnäkin sen takia, että mä en pärjännyt. Ja koska tämä video on aika lyhyt, koska yli mun puolet klipeistä jäi ottamatta. Mä en tiedä, miksi mulla on ollut kuvaus päällä, mut joo. Mut jos sä myös tulevaisuudessa haluat osallistua tohtorin Minecraft-tapahtumiin, mä suosittelen liittymään sen Discord-servulle. Mä laitan tämän videon kuvaukseen sen linkin. Mut joo, käydään vähän kattoo tässä videossa, mitä mulle kävi. Alright, mä osallistuin tähän tohtorin kautta apteekin parkour-turnaukseen ja täällä meikä vetää. Täällä on 60 pelaajaa about paikalla. Löytyy monia eri pelaajia. Haluatko sinä seuraa saarelle? Yritän metsästä nappia musta magia teleportaa nyt sinne. Ei herra jestas. Missä ihmeessä on se nappi? En mä tiedä. Mä en löydä nappia. En todellakaan löydä. Siis oikeesti. Mä luovutan. No ei. Missä kaikki on muutenkaan? Löysikö ne? Ei oo. What? Löysiks tyypit jo sen? Täällä on niinku porukka on. Kakkuhia ja vaarallista ja... Mut... mitä noi tekee tuolla? Joo! Mitä tapahtuu? Hyppään tänne veteen. Onks täällä joku nappi? What? Ne vissiin pääsi sinne. Tuolla se on, mutta en mä näe sitä. Tai näin mä veikkaan, että se on. Joku tässä hukkuukin. Oh my god. Mitä? Mä painoin sitä. Onko toi joku väärä nappi? Mitä? Painoinko mä sitä? Vissiin? Siis mitä? Mitä tässä tehdään? Onko tää vaan parkouria? Mä tiedän. Alright! Ei näin. Okei. Let's go. Nyt on kova vauhti menneillään. Tää näyttää vähän pelottavalta. Jo tonne. Vitsi, mä luulin, että on joku mahdoton hyppy johonkin. Hui saakeli, mua pelottaa vähän tällä hetkellä. Vitsi, tää yksi tyyppi vähän... No ehkä... Pertti! Mistä mä sen ylös silleen? Joo. Mitä toi pääsi? Eiku A? Ei tässä mitään hätää. Tänne vissiin. Joki loppu markkini. Okei, jatketaan vissiin parkouria. Tää on onneksi tällä hetkellä semi-helppoa. Mutta joo. Mä veikkaan, että mä kuolin. Toivottavasti, mihinkään mä muuten spawnaan? Mitä? Onks mun peli ohi nyt, kun mä tipuin voidiin? Joo. Ei kai siinä tyypit. Taisin hävitä koko pelin. Joo, tilatkaa tohtori YouTubesta. Elikkä joo, tosiaan, mulla kesti aika kauan tajuta, että sitä pystyy vielä jatkamaan, ja mä jatkoin sitä peliä sitten, kun sinne pääsi taas takas. Mutta, mä pääsin johonkin junaan tai netheriin. Mä pääsin tyyliin johonkin netheriin asti, ja mut mä en kuvannut siitä totta kai vahingossa videota enää siitä pätkästä, mut joo, onnittelut kakulle voitosta. Ja kiitos tohtori, kun järjestit tän. Se olisi moro.